Toinen luku. On monta, joille toinen ominaisuus, pyyteettömyys, on vaikea. Sillä he tuntevat, että nuo himot ovat heitä itseään. Ja että jos heidän luonteenomaiset himonsa sekä kiintymyksen ja vastenmielisyyden tunteensa heiltä riistettäisiin, niin itsestä ei jäisi mitään jäljelle. Mutta he ovat ainoastaan niitä, jotka eivät ole nähneet mestaria. Hänen pyhän läsnäolonsa valossa kaikki muut halut, paitsi halu olla hänen kaltaisensa, kuolevat. Mutta jo ennen kuin sinulla on onni kohdata hänet kasvoista kasvoihin, sinä voit saavuttaa pyyteettömyyden, jos tahdot. Erottamiskyvyn avulla sinä opit jo näkemään, että ne asiat, joita useimmat ihmiset haluavat, kuten rikkaus ja valta, eivät ole omistamisen arvoisia. Kun ihminen näin todella tuntee, eikä vain pelkillä sanoilla lausu sitä, silloin kaikki halu niihin hänessä sammuu. Tähän saakka kaikki on yksinkertaista. Sinun tarvitsee vain ymmärtää se. Mutta on niitä, jotka lakkaavat tavoittelemasta maallisia päämääriä saavuttaakseen taivaan tai persoonallisen vapautuksen jälleen syntymästä. Tähän erehdykseen sinun ei pidä langeta. Jos olet kokonaan unohtanut itsesi niin, että voit ajatella sellaisia asioita kuin, että koska tämä itse pääsee vapaaksi ja minkälainen taivastila sitä odottaa. Muista, että jokainen itsekäs halu sitoo, olkoon sen päämäärä kuinka korkealla tahansa. Ja niin kauan kuin et ole siitä vapautunut, et ole täydellisesti vapaa antautumaan mestarin työhön. Kun kaikki omaan itseesi kohdistuvat halut ovat sammuneet, saattaa vielä olla jäljellä halu nähdä oman työsi tulokset. Jos autat jotakuta, niin haluat nähdä, kuinka paljon olet häntä auttanut. Kenties haluat vielä, että hän myös huomaisi sen ja olisi siitä kiitollinen. Mutta tämäkin vielä on halua ja samalla luottamuksen puutetta. Kun vuodatat voimasi auttamiseen, on siitä oleva seurauksena jokin tulos, huolimatta siitä, saatko nähdä sitä vai et. Jos tunnet lain, niin tiedät, että näin täytyy olla. Sinun tulee siis tehdä oikeaan itsensä vuoksi, eikä palkinnon toivossa. Sinun tulee tehdä työtä työn itsensä vuoksi, eikä toivossa nähdä tuloksia. Sinun tulee antautua palvelemaan maailmaa siksi, että rakastat sitä, etkä voi olla siihen antautumatta. Älköön sinulla olko pienintäkään halua psyykkisten voimien omistamiseen. Ne tulevat, kun mestari pitää sen parhaana sinulle. Jos niitä herätetään liian aikaisin, niin ne usein tuovat mukanaan paljon vaikeuksia. Viekkaat luonnonhenget johtavat usein niiden omistajan harhaan, tai hän tulee itserakkaaksi ja luulee olevansa erehtymätön. Ja joka tapauksessa se aika ja voima, minkä niiden saavuttaminen vaatii, voitaisiin käyttää työhön toisten hyväksi. Ne tulevat kehityksen kuluessa, niiden täytyy tulla. Ja jos mestari näkee, että sinulle olisi hyödyksi saada ne pikemmin, niin hän on neuvova sinulle, kuinka voit kehittää niitä vaaratta. Siihen saakka sinun on parempi olla ilman niitä. Sinun täytyy varoa myös muutamia pikkuhaluja, jotka ovat yleisiä jokapäiväisessä elämässä. Älä koskaan tahdo loistaa tai näyttää älykkäältä. Vältä puhumisen halua. On hyvä puhua vähän, mutta vielä parempi olla kokonaan vaiti, ellet ole aivan varma, että se, mitä tahdot sanoa, on totta, ystävällistä ja auttavaista. Ennen kuin puhut, ajattele tarkoin, onko siinä, mitä aiot sanoa, nuo kolme ominaisuutta. Ellei ole, älä sano sitä.
On hyvä jo nyt harjaantua ajattelemaan huolellisesti ennen puhumista. Sillä kun saavutat vihkimyksen, sinun on tarkattava jokaista sanaa, jotta et tulisi sanoneeksi sellaista, mitä ei saa sanoa. Tarpeetonta ja typerää on puhua paljon jokapäiväisistä asioista. Kun se on juoruamista, se on häpeällistä. Totu siis mieluummin kuuntelemaan kuin puhumaan. Älä tyrkytä mielipiteitäsi, ellei niitä suorastaan kysytä. Eräs ominaisuuksien määritelmä luettelee ne näin. Tietää, uskaltaa, tahtoa ja olla vaiti. Ja viimeinen näistä neljästä on kaikkein vaikein. Toinen tavallinen halu, joka sinun on armotta kukistettava, on halu sekaantua toisten ihmisten asioihin. Mitä toinen tekee tai sanoo tai uskoo, se ei lainkaan kuulu sinulle, ja sinun tulee oppia antamaan hänen olla kokonaan rauhassa. Hänellä on täysi oikeus ajatella, puhua ja toimia vapaasti niin kauan, kun hän ei asiattomasti sekaannut toisten toimiin. Sinä vaadit itsellesi vapauden tehdä, mitä pidät oikeana. Sinun tulee myöntää sama vapaus hänellekin, eikä sinulla ole oikeutta puhua hänestä silloin, kun hän käyttää tuota vapauttaan. Jos arvelet hänen menettelevän väärin, ja sinun onnistuu saada tilaisuus yksityisesti ja hyvin kohteliaasti huomauttaa hänelle, miksi niin arvelet, niin mahdollisesti voit saada hänet vakuuttuneeksi siitä. Mutta on lukuisia tapauksia, joissa tuokin olisi sopimatonta sekaantumista. Missään tapauksessa sinun ei pidä mennä juoruamaan asiasta kolmannelle henkilölle, sillä sellainen teko olisi äärettömän halpamainen. Jos näet harjoitettavan julmuutta lasta tai eläintä kohtaan, niin sinun velvollisuutesi on puuttua siihen. Jos näet jonkun rikkovan maan lakeja, ilmoita siitä viranomaisille. Jos olet joutunut pitämään huolta toisen henkilön opetuksesta, niin sinun velvollisuutesi voi olla huomauttaa hiljaa hänelle hänen vioistaan. Lukuun ottamatta tällaisia tapauksia, pidä huolta omista asioistasi ja opi vaikenemisen hyvettä.